Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Meillä on nyt seuraavana luvassa toinen meille ihan uusi ja jännä maailma, eli vesiasennukset. Ja aikaisemmissa jaksoissa me tosiaan ollaan asennettu tänne pakun takaosaan meidän vesitankit sekä puhtaalle vedelle että harmaalle vedelle. Ja me aloitetaan nyt tästä puhtaan veden puolesta ja vaihdettiin ton vesitankin kannen tilalle tämmönen toinen kansi, jossa on nyt sit täyttömahdollisuus tuolle puhtaalle vedelle. Ja sitten tästä tosiaan lähtee puhdas vesi tonne meidän keittiöön sekä suihkuun. Ja samalla päästään nyt sit asentamaan meidän vesipumppu paikoilleen. Ja tätä vesipumppua ohjataan siis edellisessä jaksossa nähdyillä hopeilla kytkimillä. Ja meitä vähän huolestutti nämä laitteiden muoviset liittimet, mutta meidän on nyt pakko tulla toimeen niiden kanssa. Ja näitä vesiasennuksia varten pitää varata tosi paljon erilaisia osia, joten kaikista helpointa on taas piirtää itsellensä semmoinen vesikartta niistä omista tarpeista ja sen mukaan kartoittaa kaikki palaset, mitä tulee tarvitsemaan ja hankkia ne ennen kuin sit alkaa kasaamaan sitä järjestelmää kuntoon. Onneksi tämä meidän vesilinja on kuitenkin suht suora ja me haluttiin asentaa nämä meidän vesiputket tähän pintaan, jotta niitä pystyy sitten tarvittaessa huoltamaan. Ja meillä kulkee siis täällä kylmä vesiputki sekä lämmin vesiputki, koska me asennettiin tänne myös vedenlämmitin meille. Nyt kun me ollaan saatu vedettyä nämä kaikki puhtaan veden puolen vesiputket valmiiksi, niin me päästään testaamaan tätä. Ja ensiksi pitää nyt täyttää vähän tuonne vesitankkiin vettä. Me ei oikein osattu yhtään odottaa, että ollaanko me onnistuttu näissä vai ei, että vuotaako joka paikka. Me jätettiin yöksi paineet tonne putkiin ja aamulla päästään sitten testaamaan vielä uudelleen ja paremmin.
Ja oikeastaan ainoat vuotoja aiheuttaneet kohdat oli noin vesipumpun muoviset liittimet. Et niitä välejä tuntui olevan hankala saada tiiviiksi, mutta lopulta me onneksi onnistuttiin. Ja nyt kun noi puhtaan veden puolen vesiputket on onnistuneesti saatu nyt vedetty ja koeponnistettu, niin on aika alkaa kasata sit harmaan veden puolta. Ja se koostuu siis sekä suihkun että keittiöaltaan harmaa vesilinjasta. Sitten kun on saanut mietittyä just omaan järjestelmään sopivat kulmat ja osat, niin sen jälkeen tää harmaan veden puoli on tosi helppo, että sitten vaan noi kasataan yhteen sopivaksi linjaksi. Jotta me saatiin viimeisteltyä tämä meidän harmaa vesilinja, niin me päästiin vihdoin kiinnittämään tämä meidän väliseinän valmiiksi muotoiltu ja maalattu palanen nyt paikoilleen. Tuohon seinään piti tehdä muutamia koloja noille putkille ja samalla me päästiin sitten tuomaan se meidän valmiiksi rakennettu keittiön alakaappi paikoilleen. Samoin kuin myös keittiön ja suihkun vastainen väliseinä
joka on siis myös maalattu tuolla samalla sinisellä, jota on keittiön välitilan seinässä. Tähän keittiön alakaappiin tulee meidän tiskiallas, ja se tarvii myös linjan sen poistuvalle vedelle, ja sitä varten me porataan nyt tähän alakaapin alalevyyn just oikein kokoinen aukko sille, että sieltä keittiön harmaat vedet pääsee sitten liittymään tuohon meidän harmaa vesilinjaan. Ja sitten me saatiin nyt vielä asennettua toi meidän aiemmin valmistelema suihkuallas tonne paikoilleen. Niin nyt meidän koko harmaa vesilinja alkaa olla enää vasta keittiön tiskiallasta vaille valmis. Ja puhtaan veden linja ottaa nyt sitten vielä meidän keittiön hanaa sekä suihkun hanaa asennettavaksi. Seuraavassa jaksossa keittiön vesiasennukset. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.